Joo, hienoa, kiitos. Aloitellaan. Filmaukset on kunnossa. Kari lupasi kertoa sitten, kun pitää lopettaa. Tiedättehän te kaikki, mistä neurologin tuntee. Lopettaa puhumisen vasta, kun valot sammutetaan. Mutta Kari lupasi kertoa vähän ennen sitä. Ja tietysti migreenistä ja sarjattaisesta päänsärystä lähdetään puhumaan. Siinä on meidän suunnitelma. Aika lailla tulee alkuun tuommoista perustietoa. Voi olla, että monelle on tuttua, mutta siinä on sellaisia asioita, mitkä musta on tärkeitä. Ja sitten on kliinisestä kuvasta. Teillä veikkaisin, että monella on jompi kumpi ja tiedätte kliinisen kuvan oikeastaan paremmin kuin toi, mutta sitten taas migreenipotilaat voi vähän katsella, millaista on sarjoittainen päänsärky ja sitten toisinpäin. Ja valitettavasti joskushan ne menee samassa päässä molemmat ja se on vaikea hoito-ongelma. Sitten on mekanismeista liittyy moniin asiaan ja aika lailla puhutaan, tässä on teille tuttuja vanhoja, on triptaanit, serotoniini, agonistit ollut pitkään käytössä, mutta histamiini on aika jännä oikeastaan tähän ihan biohitin omaan keksintöön liittyen, puhutaan siitä pikkusen enemmän. Siitä on aika vähän puhuttu viime vuosina niin kuin lääkärimaailmassa, vaikkakin sarjoittainen päänsärky, sen eka nimihän oli, niin kuin varmaan moni tietää, oli histamiini päänsärky. Siinä on hyvin mun mielestä mielenkiintoinen yhteys. Eli siinä on suunnitelma. Aika lailla tiedätte tämän, mutta että lähdetään tietysti siitä, että nyt ei puhuta hammassärystä eikä flunssasta eikä glaukkoomasta, silmänpainetaudista. Nehän tekee päänsärkyä luonnollisesti, mutta ne on nyt sitten pois tästä keskustelusta. Tekee pahat asiat, tekee aivokalutulehduskin ja SAV-vuoto, mutta nyt puhutaan ikään kuin päänsärkysairauksista. Ja se primaaripäänsärkyhän oikeastaan tarkoittaa vain, että se ei johdu muusta kuin siitä päänsärkysairaudesta. Sieltä ei löydy mitään semmoista selvää taustasyytä. Ja niitä tietysti koitetaan niitä mekanismeja ja syitä tässä katsoa, mistä nämä sairaudet sitten johtuu. Nämä on hurjan yleisiä, niin kuin tiedätte, tuossa on ensin tuo tensiopäänsärky, voi olla pikkusen pientä pränttiä, mutta mä oon niitä pannut luettavampaa. Mä oon ajatellut, että jokaisella on joskus päänsärky, mutta kai se niin on, että osalla meistä ei päätä särje koskaan, vaikka se pää muuten on ihan ok. Mutta osalla meistä ei päätä särje koskaan. Eli tensiopäänsärkyä ajatellaan noin tutkimusten mukaan, että yli puolella on. Varmaan pitää paikkansa. Migreenistä mä tykkään tusinasta, kun sen muistaa, mutta jossain opuksessa on musta väännetty nyt 15, että 15% väestöstä on migreeni. Joko aurallinen tai auraton. Ne on pantu tuossa yhteen. No sitten on krooninen migreeni, se on onneksi harvinainen, mutta tosi vaikea kapitteli, siis päänsärky on enemmän päänsärkypäiviä kuin päänsäryttäviä päiviä. Sehän on semmoinen yksinkertaisin määritelmä siitä. Semmoinen tyyppi kroonista migreeniä sairastaa silloin 22 päivää, siis semmoinen tyypillinen ihminen, 22 päivää kuussa päänsärky on varmaan semmoinen särky, joka elämää haittaa. No sitten on vielä tuo sarjoittainen päänsärky, se on hyvin harvinainen, tuossa on alla noin prosentit kirjallisuudesta, eli 0,1% elämän aikana. Ei näistä kukaan ole Suomesta laskenut, mutta se on, Tanskassa on tehty hyviä tutkimuksia, Norjassa on tehty paljon ja siitä se on sitten ekstrapoloitu. Voisin kuvitella, että on aika lailla samalla lailla täällä kuin on noissa. Se on harvinainen ja tuohon mä nyt sitten laskin vuonna 2013 Suomen väestömäärän mukaan, eli 600 000 kuitenkin olisi migreeni Suomessa. Ei tarvitse olla just tällä hetkellä onneksi, mutta niillä ihmisillä, heidän päänsärkynsä täyttää tuon migreenikriteerit ja sitten tuommoinen reilu 500 tämän mukaan olisi noita Horton potilaita tai sarjoittaisen päänsäryn potilaita Suomessa. Se on ihan karmea särky, niin kuin kohta katsotaan ja osa teistä valitettavasti tietää. Se on ihan senkin takia semmoinen, mitä kannattaa hoitaa paremmin kuin mitä tänä päivänä osataan. Tämä on taas semmoinen mulle itselle enemmän, eli tässä on päänsärkykartta ja valtaosa tästä ongelmasta on auraton migreeni, niin kuin tiedätte. Päänsärkyy, oksennuttaa, tekee valopahaa, pakko mennä makuulle ja ei voi olla töissä. Se on auraton migreeni. Sitten on aurallinen migreeni, näkyy näkyjä ennen kohtausta, monella teillä on sitäkin. Otetaan se aura-hommakin tässä läpi. Ja sitten näiden lisäksi, ja täällä on tensiopäänsärky on sitten tuo koko homma. Sitten tuolla on piirretty tuo sarjoittainen päänsärky, sitten on episodinen ja krooninen muoto. Krooninen on ihan karmea, joka päivä jatkuu. Kohta
nähtävän kaltaiset kohtaukset. Ja onneksi sitä on harvoin, mutta että se ei tietysti niitä lohduta yhtään, jolla se on. Sitten on tämmöisiä puhtaasti neurologisia sairauksia, jätetään ne omaan niin kuin omaan karsinaansa tässä vaiheessa. Ja sitten vielä tuossa aurallisessa migreenissä on tämmöinen hemipleeginen migreeni, hyvin selvästi suvuissa kulkeva tai basillaari-migreeni, jota on 0,01% kirjallisuuden mukaan hyvin harvinaista. Sitten taas meillä on se ollut, mitä mä tässä jossain vaiheessa vähän mainostankin, tämmöinen sukututkimus, niin eipä se nyt siinä niin hirveän harvinainen Suomessa ole, että täältä hemipleegistä migreeniä kärsiviä tästä maasta löytyy ihan riittämiin valitettavan paljon. Mutta siinä on toi kartta. Ja mistä tuommoinen johtuu? Siinä on nekin tuolla migreeni, niin kyllä semmoinen sykkivä tyypillisesti se kipu on. Ja siellä on tietyt mekanismit, neurologiset mekanismit, missä särky lähtee, niin katsotaan. Semmoinen ihan keskeinen sekä sarjoittaisessa päänsäryssä, että tuossa migreenissä on tämä trigeminushermo, eli täällä alakuvassa se näkyy, se menee silmään, yläpiuhat siitä trigeminussa tarkoittaa 3 haaraa, 3 haaran hermo, yläpiuhat menee silmään, luontohan on hoitanut tietysti, että silmä on tosi hyvin hermotettu, sen takia pääsääntöisesti se kipu migreenissä on tuossa ohimolla ja niin kuin silmän seudussa ja clusteris hortonissa vielä selvemmin. Eli se varmaan osin liittyy, että miksi se on just siellä, liittyy siihen, että se luonto on hoitanut aikanaan tuon hermon niin tärkeäksi ollut tärkeää pitää silmät päässä ja terveenä, ettei niille silmille tapahdu mitään. Toinen piuha menee yläleukaan. Moni on varmaan, kaikki ollaan käyty hammaslääkärissä, se on ihan sama hermo, jos on huono hammaslääkäri ja se poraa sitä hermoa, se on se yksi hermo ja sitten yksi menee tietysti alaleukaan. Totta kai tämä on erilainen hammaslääkärin kipu kuin migreeni tai sarjoittainen päänsärky, mutta hermo on ihan sama. Se on ihan nämä samat niin kuin anatomiset rakenteet, jotka sitä migreenikipua välittää. Ja se oleellinen osa molemmissa lienee se osa tätä trigeminushermoa, joka hermottaa verisuonia, nimenomaan aivokalvojen verisuoni. Clusteris hortonis ei oikein tiedä, että miksi se aina menee niin tarkasti sinne silmän seutuun, mutta niin se ajatellaan etenkin migreenissä, kun siellä on aivokalvot, jotka on tietysti hirveän hyvin hermotettu. Luonto on hoitanut senkin, että kannattaa semmoinen suoja olla siinä päällä, joka on hyvin hermotettu, eli osaa ikään kuin varoa sitä, ja siellä on keltaiset on hermoja ja toi verisuoni tuossa sykkii, ja siksi se kipu usein on sykkivä. Tämä on ihan keskeinen rakenne tässä päänsäryn maailmassa. No siellä on paljon muutakin. Hypotalamus, hyvin tuolla keskellä aivoja, on ihan keskeinen. Oikeastaan se ajatus, mihin kohta palataan vielä toisessa slideissa, että tuolta se toisen pahan juuri tavallaan, joka käynnistää sen kohtauksen. Eli siellä on semmoinen käynnistäjä, ja täällä on piirretty tämä meidän trigeminushermo. Jollain tapaa tämä pääsee kätkeen sitä ja se lähtee. Aivokuori tietysti on mukana, se on siksi neurologit on sotkettu tähän päänsäryn maailmaan. Sieltä tulee aurat, nämä neurologiset oireet, neurologiset paikallisoireet ennen sitä särkyä. Ne on aivokuori, hypotalamus ja sitten tämä trigeminushermon verisuonia hermottava osa on ne keskeiset rakenteet, mistä asia rakennetaan. Siellä on se hypotalamus tuommoisessa kuvassa ja se säätelee autonomista hermostoa. Ja migreenipotilaat tietää hyvin, että se ei ole pelkkä särky, siinä on hirveän paljon muita oireita, autonomisen hermoston aktivaation oireita, oksentelun mukaan lukien migreenikohtauksessa. Harjoittaiset päänsäry ihmiset tietää tosi hyvin, miten se silmä vuotaa kyyneliä ja siis toinen vaan voi vuotaa molemmatkin, jos itkee, mutta se kipusilmä vuotaa kyyneliä ja nenä menee tukkoon. Se liittyy autonomisen hermoston toimintaan ja sen pomo on tuo hypotalamus, se käskee totta kai vatsaa ja kaikkea muutakin alueita, mutta sieltä menee piuhat myös tuonne verisuonen seinämään, eli sen trigeminushermon alueelle. Se on se, mistä hommat ajatellaan aloittavan. Ja siitä, niin kuin varmaan moni teistä tietää, että sit autonomista hermostoa, siis sitä hermoston osaa, mitä me ei oikein hyvin osata säädellä. Kuulemma osaa. Intiassa monet osaa hyvinkin säädellä autonomista hermostoa ja tehdä jänniä asioita, mutta siellä on parasympaattinen osa ja sitten sympaattinen osa. Ja nämä liittyy hyvin läheisesti molempien näiden siis sarjoittaisen päänsäryn, hortonin ja migreenin patofysiologiaan. Lähdetään siitä aurasta liikkeelle. Ja tuossa on mun tytär
ei uskos enää. Se on kuitenkin tuommoisen mä oon saanut aikaiseksi. Ja siinä on nyt tämmöinen migreenipotilas häntä katsoo ja siellä on tämmöinen tuossa aivokuorella tuommoinen herkkyys, on osin perinnöllinen. Ja sieltä lähtee nyt se tyttären kasvot hämärtyy, pikkusen tommoselta se migreeniaura näyttää, ei musta ihan huono animaatio. Tämä on hirveän paljon liian nopea oikeaan elämään, niin kuin tiedätte, siitä tulee semmoinen sahalaita, joka pärisee, kestää 15 minsaa, 20 minsaa ja sitten hävii pikkuhiljaa pois. Toi ei voi tulla sieltä verisuonesta. Et se, aikanaanhan tämä totuus oli se, että se verisuoni supistuu ja sitten lähtee ongelmat siitä, mutta toihan on tuommoinen aivokuoren ilmiö, toi ilmiö ja se on sen auran tausta. Ja taas, kun täällä on aurallista migreeniä sairastavia, niin katsotaan vähän tarkemmin. Eli tavallaan tuolla ton meidän aivojen takaosassa on näköaivokuori ja sieltä se yleensä lähtee. Miksi se lähtee melkein aina näköaivokuorelta? Sitten ei oikein tiedetä. Semmoinen teoria siitä on, että siellä on tietynlaisia gliasoluja enemmän ja siihen liittyy sitten se ongelma migreenissä ja se lähtee siksi. Mutta siihen ei ihan lopullista vastausta ole. Tarkoitan siis sitä, että miksi hemipleeginen migreeni on niin hirveän harvinainen ja sitten aurallinen migreeni ei ollenkaan. Ja tunto-oiretta migreenissä esiintyy myös, mutta ei yhtään niin paljon kuin näköoiretta. No sitten kun mennään eteenpäin, niin aika monellahan menee puhe surkeaksi sen migreenikohtauksen aikana. Ensin tulee näköoiretta ja sitten ei oikein pysty puhumaan ja silloin se ajatellaan, niin kuin muistatte tuon animaation, että se meidän aktivaatioaalto matkustaa tuolta takaraivosta tuonne temporaalilohkoon ja sitten menee puhe sekaisin. Sehän on hirveän yleinen. Ne usein kulkee käsi kädessä se näköoire ja sitten se puhe häiriö. No sitten osalla, ihan merkittävällä osalla, niin tulee myös tunto-oiretta. Sitä nyt tarvitsee tietää, mutta toi on se tuntoaivokuori tuossa anatomisessa kuvassa ja se on kyllä hyvin tyypillinen. Se on hyvin erikoinen se oikea migreenin tuntoaura, että käsi alkaa puuttua ja sitten se ikään kuin nousee pitkin kättä, tulee tänne kohti suuta ja kieltä. Hyvin erikoinen ja hyvin stereotyyppinen ihmisestä toiseen. Harvinaisempi paljon kuin nämä aikaisemmat, mutta että sitä esiintyy kohtuullisen usein kanssa. Ja sitten joskus, ilmeisesti sen takia, kun tuossa on tuommoinen sulkkus tuossa tuntoalueen ja sitten tämä on motorinen aivokuori, ei sitä millä eret on, mutta niin se vaan on tuossa noin, niin sitten kun se muutos on siellä, niin sitten tulee halvausoireet. Nämä on ihan hurjan kovia kohtauksia ja tietysti kun tuommoinen ensimmäinen on ja jos joutuu huono onni joutuu meilahteen hoitoon, niin kyllä siinä aivoinfarktia epäillään niillä potilailla, mutta se on jännä oire, se ei johda siihen aivoinfarktiin, tulee oire ja halvaus saattaa kestää pari päivääkin, sitten se lähtee veksi ja kaikki pelaa taas hyvin, kunnes se uusi migreenikohtaus tulee. Jonikanaviin liittyy se harvinainen migreenivuoto. Aivorunkoaura saattaa jollain teillä olla niin sanottu basilaarimigreeni, näkee kahtena semmoiseksi tämmöiseksi sössöttäväksi, vähän niin kuin että olisi humalassa ja kasvot saattaa puutua ja tulee tinnitusta, tulee ääniä korvaan, eli semmoisia aivorunko-oireita. Sitten semmoinenkin on tosi harvinainen kaikeksi onneksi sekin aivorunkomigreeni. Siinä menee joskus tajukin, siis ihan pitemmäksi aikaa ja tulee kaksi harvinaisia onneksi, ei tarvitse, jos tavallinen migreeni, ei tarvitse tätä pelätä, mutta osalla tietysti kohtaukset on näin kovia. Aurattomassa migreenissä toihan oli se tarina, että toi on migreenin tausta toi. Sitten sanotaan spreading depression, lääkärit sanoo sitä ilmiöä, joka matkusti siellä meidän anatomisessa kuvassa. Aurattomassa migreenissähän ei ole näitä auraoireita. Sitten ei oikein tiedetä, että onko sillä mitään tekemistä tavallisen, siis se jolla on 12-15% väestöstä, onko sillä spreading depressionilla sen kanssa mitään tekemistä. Semmoinen teoria on, että se olisi sitten tuolla aivojen alueella se aktivaatioaalto semmoisilla alueilla, että me ei huomata oireita siitä. Mutta se on vähän vielä selvittämättä. No, se oli vasta neurologiaa, että meidän pitää jotenkin saada sieltä aurasta sitten syntyy tämä päänsärky. Ja se ajatellaan niin, että kun se kulkee täällä aivokuorella se meidän aktivaatioaalto, niin sieltä tulee monenlaisia muutoksia, jonit vilistää pitkin aivokuorta ja ne ärsyttää sitten niitä hermoja, jotka on tuon verisuonen ympärillä ja siitä lähtee liikkeelle sitten se sykkivä kipu. Ja sieltä se tulee sitten toi sykintä. Pannaan
Annan sykintä pois, ettei tule migreeniä kenellekään. Ja tämä on se tausta siitä. Se ajatellaan, että tuossa kulkee sitä trigeminushermoa pitkin se aktivaatio, tai tämä ei oikeastaan enää aktivaatio, tämä kipuaalto. Eli toi trigeminus vie viestin sieltä verisuonen seinämästä tuonne keskushermostoon, ja sitten kun se on tuolla aivokuorella, niin se tiedetään kipuna. Valitettavasti siinä kroonisessa migreenissä, kun tulee toistuvia kohtauksia, niin siellä tämmöinen hienosti tämän animaation tyyppinen muutos ajatellaan tavallaan, se herkistyy toi aivorunkotumake ja sitten sieltä erittyy aineita, palataan kohta mitä ne on ja mitä tuolle voi tehdä ja sitten ajatellaan, että se kipujärjestelmä on herkistynyt. Monelta teilläkin veikkaisin, että on varmaan sarjoittaisessa päänsäryssä kanssa, kun on kova kipu, niin sieltä tulee semmoista tuntohäiriötä. Ei pysty kampaamaan tai ei oikein viitti kosketella sitä puolta päätä, jota sattuu. Ja se ajatellaan, että silloin tämä meidän kipujärjestelmä tuolla aivorungossa on herkistynyt ja toimii liian tehokkaasti. Ei se mitään vikaa sinänsä ole, mutta se toimii liian tehokkaasti ja siksi tulee nyt tunto-oireita. Ja kun se aura menee tänne ärsyttää, niin sitten se alkaa, että se ajatushan pannaan pois, ettei kukaan saa migreeniä, niin kun se sykkii siellä, niin ajatus on se, että se ihan osin mekaanisesti venyttää noita hermoja ja päätteitä siellä aivokalvoilla ja noiden verisuonen läheisyydessä ja sitten tekee sen migreenin. Eli jos vielä kerrataan tuo äskeinen, eli siellä ollaan nyt täällä ikään kuin verisuonen seinämässä, niin siellä päänsäryn sykkivyys, kovuus, liikkeen pahentava vaikutus tulee siitä muutoksista täällä verisuonen seinämässä. Samalla kun se kerran tulehtuu se verisuonen seinämä, niin se ei tietysti ihan muutamassa tunnissa parane ja siksi ne kohtaukset yleensä on pimeä. Tuossa orttonissa tai cluster-päänsäryssä niin kivukovuus varmaan liittyy ihan noihin samoihin mekanismiin, se on ihan karmeen kovaa. Ja sitten siellä tulee ikään kuin tulehdusreaktio siellä, mistä se lähtee liikkeelle ja siihen tulee jopa silmäluomen turvotusta ja katsotaan niitä välittäjäaineita, histamiinia mukaan lukien tässä jossain vaiheessa esitystä. Siellä on kovasti mukana prostaglandinit, sen takia burana tiettyihin kohtauksiin auttaa ihan hyvin, kaikkiin ei. Serotoniini on tärkeä aine, typpioksidi laajentaa verisuoniin, se on siellä mukana. Voi olla, että kukaan teistä ei ole nitrotippaa saanut, jos on sydänsairaus, niin hoidetaan nitrotipalla. Osa ihmisistä saa ihan loistavan päänsäryn siitä nitrotilasta, se liittyy tuohon typpioksidiin, se laajentaa verisuonia. Tietysti sille ei haluta sitä päänsärkyä, vaan halutaan hoitaa se sydänasia, mutta osa saa sivuvaikutuksena kovan päänsäryn. Tämä on hyvin tärkeää, tämä calcitonin gene-related peptidi, siitä jatkossa paljonkin lisää. Ja sitten histamiini on hyvin mielenkiintoinen, kun miettii, osalla ihan migreenipotilaista tulee turvotusta sille säryn puolelle, ihan vähän niin kuin allerginen reaktio. Ja klasterin päänsärys, Hottonin päänsärys, se on ihan johto-oireita, se silmänseudun muutokset. Katsotaan, niin kuin lupasin tuossa jatkossa niitä tarkemmin. No sitten kun ollaan täällä aivorungossa, niin siellä kuulemma asuu sitten tämä migreenin kroonistuminen, eli kipujärjestelmän herkistyminen. Toistuvat kohtaukset johtaa siihen. Ja osin näyttäisi, että meidän käyttämät lääkkeetkin on sitä myötä vaikuttamassa. Siksi puhutaan siitä lääkepäänsärystä. Se on tietysti tärkeä havainto tosiaan viimeisen 10 vuoden aikana. Kroonistuminen, kohtaustiheiden kasvu liittyy siihen, että tämä kipujärjestelmä herkistyy ihan samalla lailla tuossa sarjoittaisessa päänsäryssä. Joskus ajateltiin, että siinä ei tule lääkepäänsärkyä, ikään kuin sumatriptaanista esimerkiksi ei tule, mutta kyllä se varmasti on niin, kun osalla ihmisistähän niitä kohtauksia, mihin kohta mennään tarkemmin, niin on saattaa 5-8 päivässä ja sitten tietysti tulee käytettyä paljon sumatriptaa, niin kyllä siinä sellainen lääkepäänsärky, joka sitten vähän niin kuin villiityttää sitä hommaa, kyllä siitä varmasti semmoinen on mukana. Glutamaatti lienee hyvin tärkeä välittäjäaine tuolla keskushermostossa ja pikkusen noin samat, mitkä oli täällä periferiassa, niin vaikuttaa täällä aivorungossa ja tuo talamus on piirretty tuonne ylös, niin siellä myös. No, sehän oli vain oireita tästä migreenistä, sarjoittaisesta päänsärystä ja sitten sitähän ei nyt ihan loppuun asti tiedetä, että mikä se on se sitten, että se kohtaus lähtee liikkeelle. Kyllä se aika lailla tietyissä tilanteissa ajatellaan, että se on se hypotalamus, eli sekä migreenissä
pikkusen taitaa olla eri lailla sarjoittaisessa päänsäryssä. Siinähän se menee niin kuin vuosirytmin ja vuorokausirytmin mukaan. Migreenissä valo saattaa ihan niin kuin selvästi, ehkä selvemminkin aiheuttaa. Se ajatellaan, että se viesti menee tänne hypotalamukseen ja siitä eteenpäin noita ratoja pitkin, mitä jo käsiteltiin, ja se kohtaus lähtee liikkeelle. Siellä on hyvin, etenkin tuossa sarjattaisessa päänsäryssä, hyvin erikoinen tuommoinen kellomekanismi. Sehän osalla toimii ihan kuin kello. Kohtaus alkaa, naps, ja sitten se kestää jonkun aikaa ja sitten se naps loppuu. Semmoinen siellä on, ja sehän tunnetaan tuommoinen kellomekanismi meissä. Tulee siis siihen, kun täällä on vissiin hyvin pitkään ollut niin, että on yötä ja päivää. Välillä on yötä ja päivää ja ihminen on siihen adaptoitunut. Sinne on luotu semmoinen mekanismi, joka liittyy siihen tähän vuorokausirytmiin. Ja sitten tietysti meillä on myös vuosirytmi, jotka etenkin sarjoittaisessa päänsäryssä vähän sitten antaa sävyä sille oireistolle. Eli siitä sarjoittaisesta päänsärystä niille, joilla sitä ei ole, niin se sarjahan tulee siitä, että tarkoittaa, että ihmisillä on viikkojen huonon jaksoja. Usein voi olla pysyväkin, eli silloin nämä sarjat menee yhteen. Mutta siellä on yksi sarja, sitten ollaan ok, sitten tulee uusi sarja, sitten ollaan ok ja tulee sarja. Tuonne sarjaan kuuluu sitten näitä hirveän kovia päänsärkykohtauksia, jotka on tosiaan jännästi. Ne kestää hyvin, tietysti pikkusen vaihdellen, mutta per ihminen aika lailla stereotyyppisesti tietyn ajan ja sitten ne menee pois. No niin karmeita, että tietysti ne mielellään hoitaa. Määritelmän mukaan niitä on joka toinen päivä, 8 per päivä. Tämä on tietysti hurjan paljon. Ja sitten niitä on varmasti ihmisestä toiseen vaihtelee, mutta semmoiset tyypilliset kelloajat noin isossa juoksussa on 3 yöllä, muutama tunti sen jälkeen kun meni nukkuun ja usein aamulla ja sitten tuossa päivällä. Ja toki on muitakin aikoja, eikä se kaikilla ihan tuon kellon mukaan. Osalla kello vähän jätättää tai menee eteenpäin. Sitten tulee seuraava sarja ja sitten tulee seuraava sarja ja se on semmoinen episodittainen Hortonin päänsärky. Se kyllä liittyy sinne hypotalamukseen. Siis paljonhan siinä on semmoista, mitä on vain niin kuin arvausta. Siinä on hyvin vaikea tuonne hypotalamukseen päästä paikalle, mutta kohtauksen aikana nykymetodein on pystytty tekemään tämmöisiä kuvia. Tämähän niin kuin ei ole oikea kuva, vaan siinä on kivun aikana ihmistä kuvattu ja sitten silloin kun kipua ei ole ja se aktivaatio on noilla värittyneillä alueilla. Eli kyllä siellä jotain tapahtuu, että se ei ole pelkkää neurologista legendaa, vaan siellä se asian ydin on. Tämä on tämmöinen hurja kuva, mutta se ehkä sopii tähän, niin näette missä hypotalamus on. Siitä meni aivot kahtia ja se on tuolla ja sitten kun panee vielä näin, niin se on tuolla hyvin syvällä. Ymmärtää, että on ihmisellä hyvin vaikea tutkia ja siksi tietysti ei ihan kaikkea päänsärystä vieläkään tiedetä. Kohtaukset on hyvin stereotyyppistä, siksi tonne on pantu tuon refleksi. Niin se on migreenissäkin, että kun kohtaus lähtee, se hyvin usein juoksee sen oman latunsa. Se on tavallaan tietynlainen refleksi, joka meissä toisissa on vahvempana sekä sarjoittaisessa päänsäryssä että migreenissä. Eli jos kerrataan, tämä on kyllä tässä vähän tämmöistä jotakin tästä pitää tehdä konkreettista, ei kannata ihan kaikkea uskoa, mutta näin se kyllä ajatellaan tällä hetkellä. Eli siellä on, tämä alkaa valon aiheuttamana ehkä hypotalamuksesta. Sitten siellä on aivorunko hyvin vahvasti mukana. Se omalla tavallaan se paras teoria, mitä mä oon tästä ymmärtänyt, on, että siellä aivorungossa on ratoja, jotka inhiboi kipua, myös niitä auraoireita. Ne pitää ikään kuin aivot ja kivun järjestyksessä. Sitten kun on pitkä stressi tai jostain muusta syystä, ehkä tuon hypotalamuksen auttamana, niin se inhibiitio pettää. Silloin tuo aivokuori lähtee ikään kuin sen hallinnasta, sieltä lähtee laukkaan se aura, mitä katsottiin animaatio tuossa äsken, mutta sieltä alkaa myös tulee niin, että toi normaali verisuonen sykintä, mehän kaikilla verisuonet sykkii toivottavasti just nytkin, eli sinne menee aivoihin verta, mutta eihän sitä tunne. Luonto on hoitanut, että tuo aivorunko peittää sen. Ja vaatteet on päällä, onneksi kaikilla, sitäkään ei tunne. Eli siellä on hyvä järjestelmä, joka sen peittää, mutta migreenikohtauksen aikanahan se ei mene niin. Ja klasterissa samalla kipu on ihan suunnatonta, eli se ikään kuin kaikki menee sinne tietoisuuteen, samalla valo tuntuu migreenissä pahalta, kyllähän osalla sarjoittaisessa päänsäryssä se tuntuu pahalla, ja kaikki aistit ikään kuin herkistyy, äänet ja valot, hajut, kipu on herkempää kuin täällä tämä meidän
jarru ikään kuin ei toimi, niin se aika lailla ajatellaan. Ja siihen liittyy tämä autonominen hermosto, tämä alin piuha täällä on pantu siihen ja se tavallaan kun on kipua, niin tämä aktivoituu ja se lahjentaa noita verisuonia, se on se parasympaattinen osa autonomista hermostoa, se joka liittyy siihen, että tulee kyyneliä toisesta silmästä, se, mihin liittyy se, että nenä saattaa mennä tukkoon, osalla migreenipotilaistakin käy, niin, mutta etenkin sarjoittaisessa päänsäryssä käy. Ja siitä tulee tavallaan tämmöinen noidan kehä. Kipu tulee ja toi on entistä enemmän ärsyttää toi parasympaattinen hermosto ja siellä tulehdus jatkuu ja lisääntyy eikä kohtaus pysähdy. Siellä on tämä steriilitulehdus, siihen liittyy sitten se histamiinikin, mihin mennään jossain vaiheessa ja sitten se kipu menee ihan normaalein ratoin pitkin tuonne talamukseen ja sitten sieltä aivoilla. Siinä on se kiputuntemus sitten tuolla aivoissa. Noin se suurin piirtein ajatellaan. Katsotaan kliinistä kuvaa vähän. Migreeni teille on tuttu, se on sykkivä särky, joskaan ihan aina se ei syki koko ajan onneksi. Tuossa on paljon tekstiä, mutta mä taas vähän suomensin sitä. Kohtauksia pitää olla toistetusti, sehän on meille lääkäreille tosi tärkeää. Jos on elämän ensimmäinen fusterikohtaus, hirveä kipu toisessa silmässä, kyllä me ajatellaan SAV:tä tai jotain muuta. Sama migreenin kohdalla. Sen ekan kohtauksen jälkeen hän ei oikein uskalla sanoa, että siis hengen menon suhteen hyvänlaatuinen särky. Vaatii migreenin suhteen, että on viidesti ollut. Että tuli hirveä särky, parani, oli migreenioireet, tuli uusi särky, parani. 5 kohtausta, 1, 2, 3, 4, 5. Sitten me uskalletaan sanoa, että ei tarvitse TT, ei tarvitse magneettia. Kyllä tämä on migreeni ja sitten se toistuu. Se on ihan keskeinen, noin päivystävä lääkärin kannalta tuo toistuvuus. Sama klasterissa, Hortonissa. No, tyypillinen vaskulaarinen särky, sillä tarkoitetaan sitä, että se sykkii. Että kyllä se jollain tapaa se sydän on mukana. Ja toinen, mikä liittyy siihen, että kun liikkuu, nousee portaita, niin kuin tiedätte, niin se särkyhän on ihan karmeita, kun ehkä se on siitä, että sydän pumppaa verta sinne vähän tulehtuneisiin suoniin ja sattuu kahta kauhean. Sillä tarkoitetaan vaskulaarisella, ikään kuin verisuoniperäisellä särkyllä. Pahoinvointi on ihan niin suhteetonta, se jotenkin on migreenin yhteydessä. Pikkusen vähemmän sarjoittaisessa päänsäryssä, mutta migreenissä se on ihan hallitseva oire, siis toistuva oksentelu. Ja sitten yleinen aistiarkuus. Sitten on jännästi myös sarjoittaisessa päänsäryssä. Migreenissä se on ihan vallitseva. Pitää mennä pimeeseen ja panna vaimo hiljaiseksi tai mies hiljaiseksi ja lapset samoin ja äänet pois ja valot pois ja kukaan ei tee mitään. Sarjoittaisessa päänsäryssä ainakin osalla ihmisistä se on jännästi toisella puolella vaan. Se on sen säryn puolella. Hyvin erikoinen, ei mulla sille ole selitystä, mutta hyvin niin toispuoleinen tämä aistiarkuus. Sehän ei ole pelkkää särkyä, tämä auratomigreenikä, vaan siellä on prodromaalioireita, haukottelua, makea iloa. Siitähän se alun perin lähtikin se teoria, että se hypotalamuksesta alkaa, sitten tulee tuo karmea särky ja on semmoinen jälkikrapula, niin kuin valitettavasti moni teistä tietää, että sitten ei ihan parane heti, kun se kohtaus on mennyt. Osa ihmisistä sanoo, että sitten kun tuon kärsii, niin sitten menee hyvin. Sitten on hetken aikaa, muutaman päivän maailman paras ihminen ja kaikki pelaa hyvin, pää meni kuntoon ja sitten lähtee eteenpäin. Valitettavasti kaikilla se ei kyllä mene. Siinä on etukäteisoireet, se ei ole pelkkä kipu, kyllä siellä on paljon muuta mukana. No sitten on hemipleegisestä migreenistä, sehän vaan tarkoittaa, että tämä on nyt tämä auratomigreeni, mutta tuossa ennen särkyy tulee ihan siis samanlainen halvausoire kuin vaikka aivoverenkiertohäiriössä. Toinen puoli, käsi ei pelaa, poski roikkuu, kestää jonkun aikaa ja sitten siitä paranee. Se on se hemipleeginen migreeni ja tämä särky on hyvin samanlainen kuin tuossa tavallisessa migreeni. Sitten on, sehän liittyy tuohon aivokuoreen, niin kuin jo tavallaan käytiin läpi. Sitten on basilaarimigreeni, ei se ole yhtään hauska tauti, mutta se on hauska kuva. Se on kaksoskuvat ihan johto-oire. Sieltä tulee aivorungosta kaksoskuvia tuossa auravaiheessa ja sitten tulee se särky. Se on aivorunkomigreeni. Usein siellä on dysartria, sanoo lääkärit, ei voi alkaa, joka ikään kuin olisi humalassa, niin samalla lailla puhe menee. Kyllä semmoisia on ja kyllä jollain tapaa jotain siellä on vinksahtanut siellä aivorungossa just sillä hetkellä, kun nuo auraoireet noilla ihmisillä on. Maailma pyörii ympäri, vertiko, tämmöinen kiertävä huimaus on se yksi muu johto-oire tuossa taudissa. No sitten on Hortonista sarjoittaisesta päänsärystä ja se on musta erinomainen kuva toi, se on tosi kova särky.
Siitä ei varmaan oikeasti kukaan ymmärrä, joka ei sairasta. Ja sen takia mä otin, tässä on lääkärien niin kuin kriteerit tai tämmöiset, miten päänsärky jaotellaan, ja siellä on migreenitensio päänsärky, ja sitten on tämmöiset trigeminoautonomiset päänsärkyt, klusteri on siitä se yleisin. Ja tuossa on ihan joku hetki, katsotaan, tämä on tämmöinen vapaasti YouTubesta otettu kuva kohtauksesta, niin se on siis 15 minsaa viiva 3 tuntia määritelmän mukaan, ei se luonto niitä minuutteja laske, kyllä se varmasti vaihtelee jonkun verran, mutta hyvin stereotyyppinenhän se on. Ja toihan on migreenin erona, niin kuin migreeni-ihmiset tämä havaitsee, että tuossa ei pysty olemaan paikalla. Migreenipotilashan ei halua liikkua millään, on ihan paikalla ja sen kun oksentelu tai pystyy. Ja tämä on hyvin erilainen. Nythän siellä se nokka meni tukkoon, eli siellä on se parasympaattisen hermoston oireet nenässä ja sitten silmähän me nyt oikein nähdään, mutta sieltä varmasti puoltaa ja toivotaan, että se loppu tuohon. Mutta tämä on semmoinen, ei kukaan ymmärrä ennen kuin sen on nähnyt tai sitten valitettavasti osa kokenut. Ja tässä on ne oleelliset asiat siitä. Sehän meni me käytiin se trigeminovaskulaarinen järjestelmä ja se 5. aivohermo läpi. Se on sen, niin kuin sen ylimmän haaran, niin kuin jo sovittiin alueella, se on toispuoleen. Kyllä se vaihtaa osalla ihmisistä puolta, mutta pääsääntöisesti pysyy samalla puolella, oikealta tai vasemmalla. Kipu on ihan sietämätöntä, niin kuin tuosta kaverista nähtiin. Siellä on hyvin niin kuin selvät ne autonomisen hermoston oireet, vähän selvemmät kuin migreenipotilaalla, joskin migreenissä voi olla ihan samoja. Se on kohtauksittainen, alkaa loppuu, se on se kellomekanismi, lyhytkestoinen on migreeniin verraten ja sitten frekvenssi on tietysti verrattuna migreenikohtauksiin paljon kovempi. Joka toinen päivä tai sitten jopa 8 kertaa päivässä ja kyllä varmasti löytyy semmoisiakin, joissa menee yli. Hoitovaste on vaihteleva ja katsotaan noita lääkkeitä tuossa kohta tarkemmin. Eli tässä on koitettu piirtää, sitten tulee hirveän kova kipu ja sitten se asettuu, sitten on hetken aikaa parempi olla, sitten tulee sama homma uudelleen. Aika usein nukkumaan menon jälkeen, eli siinä tulee valvottua sitten aika pitkään. Siinä tietynlainen ongelma on sitten, että ihmiset käy päivystyksessä ja tuommoisen 4 viikon unettomuuden jälkeen sitten ei kukaan ole parhaimmillaan, että siinä joskus tulee jopa semmoista kahnausta päivystyspoleilla. Hurja kipu, hyvin erikoinen, se kellomekanismi varmaan on mukana. Joku selvä taustahan tuolla täytyy olla ja kyllä se jossain vaiheessa maailmaa selvitetään, mikä ton niin kuin se ihan perussyy on. Siellä on kyynelvuotoa lähes aina, silmän pudottaa toi silmä, nenä menee tukkoon, on niitä autonomisen hermoston oireita. Silmäluomi roikkuu, se voi olla hyvinkin selvä, mustuainen pienenee ja silmäluomi turpoo. Niin kuin sanoin, me ollaan sitä histamiinia kohti menossa. Tämmöinenkin on, mä otin sen oikeastaan tähän mukaan, kun koitettiin saada ääniefektejä, musta se ei pelaa toi, mutta on hyvin tämmöinen turvomainen klusteripäänsärky. Siis tulee tuommoista pientä tikutusta, eli toi särkyjakso kestää tässä sekunteja, kun tuossa klusterissa oli varttitunti tai tunti tai pitempään, mutta tulee tosi kovia, äkillisiä, nopeita kipuja. 200 kertaa päivässä, tosi karmea juttu ja aika huonoin me ollaan sitä hoitaa. Ja siinä silmä on ihan punainen, eli se tulee ihan tuossa nimessä ja tämä ei oikein pelannut se ei kuulu teille hyvin, mutta se on tämmöistä jatkuvaa tikutusta ja tuossa on se nimi, hyvin erikoinen, oli vain esimerkkinä. Toivotaan, että kellään teillä ei ole. Muutama tässä mun aikana meikussa ollut, jolla on onneksi niillä ei ollut tämä asia päällä silloin, mutta ne kuvasi sen Hortonina pidetyn särkynsä tuommoisena. Eli tommonenkin särky löytyy, se on SUMT. Tämä oli se parasympaattinen osa, täältä aivorumasta lähtee piuhat tuonne silmään, se on nenä ihan hollilla, siksi se nenä menee tukkoon ja sitten sieltä menee myös tuonne verisuonen seinämäisiksi. Varmaan on se, jollain tapaa täällä asuu se Hortonin niin kuin perusasiat. Silmä on ton näköinen, vuotaa kyyreli ja sitten se on osalla punainen. Miten me hoidetaan sitä? Ja kohtaushoito, sumatriptaani ja happi. Ne ei musta ole ihan surkeita.
mutta tietysti niitä särkyjä on niin paljon, että se auttaa, nopeuttaa sitä paranemista, mutta jotain muuta siihen tarvittaisiin. Joskus mä itse en hirveän hyvin ole onnistunut, puudutetaan hermoa täältä niskasta, ja siinä varmasti tulee semmoinen heijaste, ja osalla ihmisistä se auttaa hyvin, semmoisia raportteja on, ja nämä on ne kohtausoireet. Kortisonihan siihen auttaa isolla annoksilla, valitettavasti hyvin isolla annoksilla, ja sitten tietysti jos pitkään joutuu käyttämään, niin saa kaikki kortisonin sivuvaikutukset. Se kyllä tehoaa. Sitten valitettavasti kun sitä annosta laskee, niin usein se palaa. Siinä pyritään, että se vähän niin kuin tainnutettaisiin se sarja pikkuhiljaa kohtauslääkitykselle ja kortisoni. Sitten on verapamiili. Kyllä se osalla ihmisistä auttaa musta ihan hyvin. Sitten on sarjattaisen päänsäryn ihmisiäkin on monenlaisia ja osalla se ei auta ollenkaan. Siitä tulee sivuvaikutuksia, kun tässä joudutaan käyttämään annoksia, jotka on ihan erilaisia kuin kardiologiassa. Eli verapamiilihan tehtiin sen takia, että se on sydänlääke, ettei se mene keskushermostoon, ja tästä taudista se haluttaisiin, että menee. Ja annokset on ihan siis olisikohan joku 700 milligrammaa päivässä on meikun ennätys, ja se joudutaan niin kuin yliajaa, että jollain tapaa joudutaan ilmeisesti se lääke, tai kalsiumsalpaa ja migreenin kalsiumkanavia on liitetty. Kyllä se joku pieni tarina voi olla sen takana. Se ei ole loistava, mutta kyllä se osalla ihmisillä auttaa. Litium on toinen, mitä käytetään siihen krooniseen muotoon. Osalla auttaa, merkittävällä osalla ei. Ja sitten on koitettu vähän migreenitutkimusten innoittamana tämmöisiä neuromodulaattoreita, epilepsiaankin käytettyjä lääkkeitä. Nehän tavallaan ajatellaan, että kun oli se aivokuoren ilmiö, että me saadaan se rauhoittumaan. Klusterissa niitä varmasti joutuu kokeilemaan, mutta ne ei hurjan hyviä ole. Siellä on muitakin tavallaan pikkusen oppilääketiedetteen ulkopuolelta. Olen saanut opastusta, että D-vitamiinihoitoa käytetään hyvin isolla annoksella. Siinä on varmaan joku idea. Tämä on MS-maailmasta. Totahan ei sanotaan 5 vuotta siis ihan eri taudin maailmasta. Eli MS-taudissa on semmoinen piirre epidemiologisesti, että mitä lähempänä on tuolla meitä tai sitten tuolla toisella puolella, niin täällä on paljon MS ja täällä. Ja sitten päivän tasajan seudussa ei ole. Ja sitten on kovasti tutkittu ja päädytty siihen, että D-vitamiini on siinä tärkeä. Auringonvalo tekee, niin kun auttaa meitä saamaan D-vitamiinia, sitten kun täällä on pimeitä, etenkin täällä kellarissa, niin täällä ei D-vitamiinia saa ja voi olla D-vitamiinin puutos. Ja se vaikuttaa immunipuolustukseen. Eli se inflamaatio on silloin vaikutus. Ja kyllä tuossa varmasti jonkunnäköinen niin kuin, järki on myös ajatellen sarjoittaista päänsärkyä. Vähän niin kuin ohi oppilääketieteen olen kuullut, että on käytetty. Semmoinen tämä on vähän filosofiaa, mutta musta hyvä filosofia, että se ajatus, jos tämä on migreenipotilassa, ajatellaan niin, että se ongelma tässä koko päänsärkymaailmassa olisi niin, että se autonominen hermosto vinksahtaa. Ja jollain tapaahan se on hyvin prominentteinen autonomisen hermoston oire, että siis se, jota se hypotalamus käski. Ja siinä on kaksi kättä sillä sympaattisella hermostolla on sympaattikus ja sitten on parasympaattikus. Ja ajatellaan niin, että toi parasympaattinen hermosto on nimenomaan se, joka johtaa migreenikohtauksen aikana. Eli siitä saa aika hyvän touchin tähän ajatukseen, kun on stressiä, on ylppärit tai joku haastattelu, niin aika harva siinä saa migreenikohtausta. Kun on tikkana ja innostuneena ja keskittyneenä, sitten seuraavana aamuna saa ihan varmasti. Tai kuloma alkaa tai tulee jotain. Eli se, kun tämä tavallaan autonominen hermosto hyppää sieltä aktivaatiosta tonne parasympaattisen puolelle, niin silloin se lähtee liikkeelle se migreeni. Eli vireystilan säätely jollain tapaa se liittyy. Sitten taas sarjoittaneessa päänsäryssä ja käytöshän on hyvin erilaista kohtauksen aikana kuin migreeni, sillä tavallaan siinä on enemmän, niin kuin muistatte sen kaverin, joka tuossa, hänellä oli kohtaus päällä, niin siinä liikehti, ei pysty olemaan paikallaan, on ikään kuin semmoinen aktivaatiotila. Toki siellä on sitten parasympaattista niin kuin vaikutusta siellä silmässä sitten myös sarjoittaisessa päänsäryssä. Eli viikonloppupäänsärjyt musta tukee tätä ajatusta. Sitten on kofeiinia ja energiajuomia. Eli kyllä tietynlainen semmoinen boosteri on, että saadaan kofeiinihan piristää, niin kuin tiedetään ainakin mua aamulla, kun tarpeeksi saa, niin se piristää tavallaan, saadaan tämä vireystila muuttuu. Ja siinä voi olla joku tietty idea, miksi näitä
päänsärkyihin käytetään. No, etenkin Amerikassa on paljon migreenilääkkeitä, jossa kofeiini on siellä lääkkeen mukana. Se on erikoinen, että osa potilaista ei ole yksi eikä kaksi, jotka on sanonut, että sitten lauantai-aamuna tuli pelästys, tapahtui jotain pahaa ja tuli semmoinen äkillinen aktivaatio ja sitten se kohtaus loppui hyvin erikoisesti. Ja kirjallisuudessa niitä löytyy kanssa. Eli tässä on semmoinen jännä vähän filosofinen ajatus, että siellä olisi tämä autonominen hermosto, joka johtaa, ja sen epätasapaino on se, joka sitten johtaa siihen, että on kohtauksia silloin tai tällä. No, mites näistä, pannaanko ne valot vielä veeksi, paljon kello on? Jatka vaan, okay. Tämä on niin hyvä. Eli varokaa sitten, mä lopetan, kun valot sammuu. Niin, kohti parempaa hoitoa, tärkeimmät asiat toki tässä on jäljellä vielä. Eli tämä oli vähän sit taustaa, ja niin kun, tämä tulee nyt migreenimaailmasta tämä, eli ennen vanhaa ergotaminihan toimii edelleenkin hyvin migreeniin, mutta ei sitä kyllä kansi käyttää, pitää kysyä ympäröitävällä apteekilta, kuinka paljon ergotamiinia vielä haetaan, mutta siinä on niin paljon sivuvaikutuksia, että siitä on menty pois. Mutta toimiihan se migreeni. Kyllä osa ihmisistä voi olla, että joku teistäkin sanoo, että se on selvästi parempi kuin nämä muut. Ja siitä lähdettiin kehittämään migreenilääkettä ja sitten tuli sumatriptaani ekana. Ja se on serotonin agonisti, tuosta ergotamiinista johdettu ja tänne tuli sitten triptaani. Ja siinä lähdettiin, siellä uskottiin, että tämä kaikki johtuu sieltä verisuonen seinämästä. Siellä on semmoinen aine kuin tryptamiini ja sillä on vaikutuksia verisuonen seinämään ja nämä Glaxossa sitten ihmiset lähti etsiä reseptoreita, jotka selittää se tryptaanin vaikutuksen. Ja siitä tuli sumatriptaani, siksi se on triptaani, sumatriptaani, se nimikin tulee siitä samalla. Ja siihen maailman aikaan uskottiin, että se vaikutus on puhtaasti verisuonen seinämässä, kunnes neurologit sitten vinksautti sen niin, että ajatellaan, että triptaanitkin vaikuttaa keskushermostossa. Serotoniini myötävaikuttaja agonisteja ne on, ja niillä on vaikutus sekä migreeniin että harjoittaiseen päänsärkyyn. Ne supistaa verisuonia, mikä on se tietynlainen ongelma niiden niin kuin paljossa käytössä. Tietysti jos on sepelvaltimotauti, niin ne ei käy ollenkaan. Niitä on paljon, kaikki te tunnette. Nämä zolmitriptaani, eletriptaani, ritsatriptaani, almotriptaani, naratriptaani, froatriptaani, donitriptaani onneksi ei päässyt markkinoille, ei tarvitse muistaa sitä. Kyllä niitä joku muukin jäi matkalle sivuvaikutusten takia, mutta niitä tuli paljon. Toimiihan ne migreenit. Kyllä ne osalla ihan oikeasti muutti elämän, kun ne tuli. Ei kaikilla valitettavasti, mutta osalla ne muutti elämän. Sieltä on koitettu siistiä. Tavallaan ergotamiinista siistettiin nuo triptaanit, ja kyllä sieltä on sumatriptaanisti koitettu siistiä ne verisuonivaikutukset pois. Eli ettei se kävisi sepelvaltimotautipotilaille ja semmoiselle muillekin, mutta siinä aika huonosti on onnistuttu. Siellä on tommonen, nämä on BD, myötävaikuttajia, eikä sillä ole mitään väliä. Ben muistaa blood vesselistä, että niillä on vaikutusta, ne oli triptaaneja. F-reseptori, serotoniini F-reseptori vastaan on tommonen plasmidikaani, se toimii, mutta sillä ei ole ollut markkinoita, että se ei normaalissa käytössä. Mutta se on niin kuin keskushermostovaikutteinen, että siitä on siistitty niitä verisuonivaikutuksia pois. Ja tuossa on hyvä esimerkki siitä, että kun tähän ei auta, triptaanithan ei auta kaikki, mutta jos sitä pystyisi ja uskaltaisi laittaa suoneen, niin tässä on pienellä 2 milligrammalla sumatriptaani pantu ihmisparan suoneen, ja siitä on niin kuin vaste saatu 96%, siis lähes kaikilla. Ja sitten taas semmoinen, että se särky loppui migreenissä kokonaan, niin 70%, siis ihan eri prosentteja kuin tavallisessa triptaanissa, mutta siitä 60% tuli sivuvaikutuksia. Eli kyllä siinä mekanismissa on jotain, mitä varmaan tullaan jatkaan. Siis tässä ergotamiini, sumatriptaani, tryptamiini, sillä akselilla niin varmasti löytyy lääkkeitä. Eli niiden vaikutus ajatellaan tässä näissä meidän kaavakuvissa niin, että täällä on serotoniini, se on se tärkeä aine. Siellä on 1 B-reseptoreita, ne asuu tuolla verisuonen seinämässä ja sinne iskee sumatriptaani ja uudemmat triptaanit. Supistaa pikkusen ja kyllä siitä vähän tulee apu siitä, mutta ne vaikuttaa myös sinne sen trigemiushermon tuonne keskushermostopäähän, estää tuon kivun kulkua. Ne vähentää calcitonin gene-related peptide. Voi olla, että se on se triptaanien vaikutusmekanismi ainakin yksi tärkeä osa. Ja sitten glutamaattia tuolla aivorungossa vähentää. Toimiihan ne osaa, toimiihan ne harjoittaisessa päänsäryssäkin
osin. Siinä on se sumatriptaanin kaava, se vaan kun näitä katselin, niin tämän vaikutuksia yritettiin matkia ja sitten tuli sumatriptaani. Ja se on hyvin lähellä, jos katsoo näitä kaavoja ihan, mä en näistä kaavoista hurjasti ymmärrä, varmasti ihan yhtä vähän kuin osa teistä, mutta nyt samaa rakennetta löytyy kaikista. Ja sitten etenkin sarjoittaisessa päänsäryssä on käytetty myös ikään kuin LSD-johdoksi. Niillä on tietysti vaikutuksia, mitkä ei liity millään tavalla päänsäryn hoitoon, mutta siellä on samaa rakennetta ja siinä on kyllä varmaan joku, mistä niin kuin päänsärkyyn saa tehoa. Näin oppilääketieteen puolella on selvästi tulossa tämmöiset calcitonin related peptidi-antagonistit, siis ne oli agonisteja, serotoniini-agonisteja, nämä on nyt sitten vastavaikuttajia antagonisteja. Ja calcitonin gene-related peptidi on vähän siellä sun täällä. Sitten on täällä verisuonen seinämässä, täällä trigeminuksen kangliossa ja sitten tuolla aivorungossa. Ja tuolla verisuonen seinämässä tapahtuu niin, että on tämmöinen tuntohermo, sieltä vapautuu ainetta, tätä calcitonin gene-related peptidiä. Se vaikuttaa noihin syöttösoluihin, mihin palataan kohta. Ja sitten tuo syöttösolus on kaiken maailman aineita, histamiinia ja serotoniiniakin ja reniiniä, siellä on hurjasti erilaisia aineita, jotka osaa aiheuttaa tulehdusreaktion. Ja tavallaan sitten kun tämä R syntyy ja siellä on tässä calcitonin gene-related peptidiä, niin tuo tulee tavallaan semmoinen allerginen reaktio siellä verisuonen seinämässä, niin se teoria menee. Ja silloin niin kuin sovittiin, että se tulehtuu se verisuonen seinämä siellä aivokalvoilla, mitkä on tosi hyvin hermotetut, ja sieltä se kippu sitten lähtee eteenpäin. Eli tulee tuommoinen hermojen välittämä tulehdus verisuonen seinämässä. Mutta se calcitonin gene-related peptidi on myös tuolla aivorungossa, ja siellä tämä on nyt se tuova hermo sieltä verisuonen seinämästä, ja sieltä tulee välittäjäaineena samaa peptidiä, ja se menee seuraavaan hermoon, eli tonne, ja sitten se viesti lähtee ylöspäin, eli tavallaan kipu menee tosta eteenpäin, ja se on mukana tuossa kivun välittämisessä. Tuosta varmasti aika monikin on saanut sen ajatuksen, että kannattaa estää, niin silloin ei tule särkyä. Kyllähän se ajatus on niin, että nämä provosoivat tekijät tämän välityksellä aiheuttaa noin migreenioireita. Eli se olisi hyvin keskeinen asia tuossa migreenin alusta. Tavallaan se, niin, siellä on hyvin monta ikään kuin lääkettä tuon testauksessa olemassa. Tässä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 tulossa tuon mekanismin lääkettä. Tässä on toivoa vähän kaikille, kun mennään eteenpäin. Ja ajatushan tässä on, että siellä on triptaanit ja tämä calcitonin gene-related peptidi olisi siellä ikään kuin alajuoksuun triptaaneilta ja silloin niillä saataisiin parempi vaste kuin on saatu noilla triptaaneilla. Lääkepäänsäryhän näissä kaikissa on ongelmana. Se on hyvin tärkeä ja pidetään se mielessä. No, tilanne on ollut niin paha, että lääkkeiden lisäksi on kovasti päänsäryn hoidossa, en tiedä kovasti, mutta on kuitenkin tullut, että stimuloidaan hermoja siellä sun täällä pään alueella. Hyvin monenlaista, kun muut ei ole auttanut. Tässä on jopa semmoinen, että